kuvat tavan. Lähden kaupungille muka asioimaan, eihän mulla ole muutakaan. Rankaisen itseäni katsomalla, itseäni peilistä tällä tavalla. Irvistä muuten hymyilen laikaan, kuka tämän paskan saikaan aikaan. En puhu en edes terapiassa, muhun ei sulaudu ihmismassa. Ei mistä löydy tämän tapaistaan, niin kuin mä tai mun kaltaistaan. Jääkaappi näyttää pelkkää valoa, ruokajonossa alan ketsuppia anoa. Jos edes jaksa mennä sinnekään, sinne on matkaa 6 metriä. Mun maailma muuttuu välillä, vaikka seisoisin kuinka käsillä. En lue Raamattua enää, en tiedä mitä täällä tehdään. Mun maailma muuttuu välillä, vaikka seisoisin kuinka käsillä. En lue Raamattua enää, en tiedä mitä täällä tehdään. Lasi kosken korvaa, naapuri kuuntelee musiikkia kovaa. Voisi jäädä hänen ovellansa, mutta tiedän, ei se kannata. Kuka olisi kosken korvaa, naapuri kuuntelee musiikkia kovaa. Mulla on taskussa 5 senttiä, eikä mun puhelimessa oo kenttiä. Unohdinko maksaa laskun taas vai teinkö sen jopa tahallaan? Ymmärtääkö kukaan ongelmaa? En tykkää lukea edes historiaa. Ajatus leimaa minut hulluuden partalle. En pääse tästä olosta kartalle. Postimies tuo lehden se kolahtaa. Olisipa edes kerran hyviä uutisia. Joku kirjoittaa lehteen asioita, jotka alkaa mua painottaa. Kansanedustaja kävi Kanarialla, se tässä onkin jo niin hienoa. Kiinnostaa kun kilo aitoa paskaa, kuka tätä lehteä edes lukea jaksaa. Maailma muuttuu välillä, vaikka seisoisin kuinka käsillä. En lue Raamattua enää, en tiedä mitä täällä tehdään. Mun maailma muuttuu välillä, vaikka seisoisin kuinka käsillä. En lue Raamattua enää, en tiedä mitä täällä tehdään. Lasi kosken korvaa, naapuri kuuntelee musiikkia kovaa. Voisi käydä hänen ovellansa, mutta tiedän, ei se kannata. Kuka olisi kosken korvaa? Sen kuinka käsillä. En lue Raamattua enää, en tiedä mitä täällä tehdään. Mun maailma muuttuu välillä, vaikka seisoisin kuinka käsillä. En lue Raamattua enää, en tiedä mitä täällä tehdään.